Tervetuloa Businesskahvilaan, tässä Jussi Westerinen. Minulla on tänään vieraana Pekka Sinervo, myyntimestari Adeptus Oy:stä. Tervetuloa Pekka. Terve Jussi. Ja tänään me keskitymme puhumaan myynnistä ja lähdetäänkin liikkeelle siitä, että miten tämä ostaminen on itse asiassa nyt muuttunut ihan tässä viime vuosina, viime aikoina? No jos oikeastaan voisi kuvata sillä tavalla, että koko niin kuin myynnin tekemisessä niin isoin murros on tosiaan tapahtunut viimeisen oikeastaan 2-5 vuoden aikana. Ja ostaminen on muuttunut niin kuin aika radikaalisti, että ensinnäkin niin kuin markkinat on pirstaloitunut pienemmiksi palasiksi ja asiakkaat tietää asioista ja palveluista paljon enemmän kuin aikaisemmin ja käyttää niin kuin nykyaikaisia digitaalisia kanavia niin kuin helpottaakseen omaa ostamustaan, lisätäkseen omaa tietämystä niin hirvittävän paljon. Ja sitä kautta niin kuin se myyminen on myöskin muuttunut aika radikaalisti. Ja mun mielestä tämä niin kuin asiakkaiden tietoisuus erinäköisistä asioista, niin tämä on se ehkä se isoin asia. Hyvä. No miten sä näet nyt sitten markkinoinnin roolin tässä muutoksen? Se on hyvä kysymys. Markkinointihan oikeastaan pitäisi seurata nyt tätä niin kuin isoa asiaa, mikä tässä on niin kuin tapahtumassa, että niiden pitäisi ottaa, markkinointifunktion pitäisi olla niin kuin entistäkin niin kuin, entistä enemmän hereillä siitä, miten ostajat ja asiakkaat käyttäytyy, missä kanavissa ne oikeastaan on ja mitä kanavia ne seuraa. Ja sitä kautta niin kun saada se informaatio, että minkä näköisiä välineitä heidän pitäisi käyttää. Ja toisaalta taas sitten tämä asia pitäisi olla niin kun aika hyvin myöskin myynnin tiedossa, koska myynninhän pitäisi ottaa koppi tietysti näistä markkinoinnin tuottamista liideistä mahdollisimman nopeasti. Eli näetkö, että markkinoinnin tehtävä on tuoda myyjille ne liidit ja sitten myyjä lähtee viemään sitä prosessia siitä eteenpäin? No kyllä mä niin kuin näkisin, että ei ne voi olla irrallisia. Niin kuin. Jos markkinoinnin rooli on joku muu kuin tuoda niin kuin tavallaan lisää kauppaa yritykselle, joko liidien muodossa tai jollakin muulla tavalla, niin mun mielestä silloin markkinoinnin rooli on kyllä aika hakoteillä organisaatiossa. Mutta monessa yrityksessä nämä on hyvin erillään vielä toistaiseksi olevia asioita. Myynnissähän on kovat odotukset sinne markkinointiin tietysti. Totta kai, niin kuin perinteisesti nehän on tapellut keskenään. Ja nyt pitäisi pelata todella niin kuin hyvin yhteen ja tarkasti yhteen. Niin miten myynti voisi siinä ikään kuin auttaa sitä yhteispeliä? Mun mielestä siis se dialogi, niin kuin, se pitäisi lähteä ensinnäkin siitä, että sekä myynnin että markkinoinnin, niin kuin, tai oikeastaan yrityksen ylin johto pitäisi nähdä se niin kuin, oikeastaan yhtenäisenä operaationa. Että se menee niin kuin, tavallaan niin kuin, sillain, niin kuin, niitä pitäisi toisaalta olla niin kuin, vähän sulautettuja toimintoja keskenään. Kyllä myynnin pitäisi tavallaan nähdä sen, että missä kanavissa heidän asiakkaansa ovat. Ja markkinoinnin pitäisi ottaa koppi siitä, että me ollaan siis oikeassa kanavissa näkyvissä ja se meidän viesti kulkee oikealla tavalla sinne. Ja ennen kaikkea, mikä viesti puhuttelee meidän asiakasta. Mutta sitten taas niin kuin toisaalta siinä pitää olla myöskin myynnin hereillä, että he eivät voi olla passiivisia ja heidän pitäisi olla hereillä sitten, että mitä viestiä niin kuin kenellekin asiakkaalle me ollaan annettu ja osata tarrautua oikealla tavalla siihen asiakkaaseen kiinni ja sitten saada kaupat kotiin sitä kautta. No, miten sä näet, että se myyjän rooli nyt onko niin kuin muuttunut vai onko se muuttunut se niin kuin itse myynnin sisältö? Kyllä ja ei. Siis tietyt peruslainalaisuudet on edelleenkin myynnissä oltava. Sun pitää niin kuin näkyä ja näyttäytyä asiakkaaseen eli olla niin kuin ahkera. Ja toisaalta sit sun pitää olla erottautua sun viestillä oikealla tavalla. Ja tietyn näköinen toistaminen, asioiden toistaminen on edelleen niin kuin tärkeää. Mutta sit oikeastaan se iso juttu tulee siinä, että myöskin myyjien täytyy itse osata hyödyntää näitä sosiaalisia kanavia. Ja olla siellä aktiivinen ja olla hereillä, että mitä asiakkaalle on syötetty, ettei me
kerrota sitä samaa asiaa, joka me ollaan jo kertaalleen niin, siellä markkinointiviestissä sille asiakkaalle niin kerrottu. Että kyllä siinä niin kuin sellainen hereilläolo ja sitten tietysti se oma tietotaitotaso, että millä tasolla me niinku sitä viestiä sit niinku myynnin kautta toitotetaan. Se pitää olla samansuuntainen kuin se meidän markkinointiviesti, mutta meidän pitää myöskin osata kouluttaa ja antaa sitä informaatiota oikeassa suhteessa siihen, mitä sille asiakkaalle on jo kertaalleen syötetty. No onko nämä myyjältä edellytettävät kompetenssit muuttunut nyt sitten tässä kohtaa? Mä sanoisin, että et tietyt perustaidot on edelleen samanlaiset kuin ennenkin. Niin kuin mä äsken sanoin, että sun pitää näkyä, erottautua, sun pitää osata toistaa oikealla tavalla. Eli siis perusahkeruus on edelleen tärkeää, mutta kyllä se edellyttää tietysti myyjiltä entistä enemmän niin kuin syvällisempää liiketoimintaosaamista, koska meidän pitää osata auttaa asiakasta hänen omassa liiketoiminnassaan. Ja sitten osata hyödyntää näitä uusia kanavia ihan samalla tavalla. Niitä pitää osata käyttää henkilökohtaisesti. LinkedIn, Facebook, Twitter ynnä muut tilit on ihan yhtä tärkeitä kontaktimuotoja kuin ennen oli se, että me vaan soitetaan. Toki nykyisellä älypuhelimella myöskin saa soittaa. Että se ei ole kielletty, että on edelleen tehokas tapa. Mutta näitä pitää osata yhdistellä oikealla tavalla. Et siinä mielessä se rooli on muuttunut, eli tietotaito, uudet kanavat ja sitten se liiketoimintaosaaminen. Ja haastaa vähän sitä asiakasta myöskin oikealla tavalla. Et se on niinku mun mielestä se isoin muutos niinku myyntityössä. No, voiko näitä oppia? Toki niitä voi oppia. Siis kaikki asiat niinku on opeteltavissa, mutta se vaatii myöskin sit itseltä aika paljon, että ei pidä tuudittautua siihen, että ne tulee niin kuin kultalautasella ja niitä pitää osata sitten, niin kun ei oikein valmista konseptia myöskään tähän, että tietyn näköiset niin kuin asiat ja miten niitä niin kuin tavallaan niin kuin missä suhteessa niitä käytetään, niin on varmaankin hyvin niin kuin alakohtaista ja tapauskohtaista. Että tässä tapauksessa mun mielestä myyjän pitää olla myöskin itse niin kuin innokas ja aktiivinen niin kuin kouluttamaan ja kouluttautumaan niin kuin asioita. Nythän me puhutaan siis B2B-yritykseltä yritykselle myynnissä. Joo, niin pitkälle, niin, joo. Niin nämä tietysti korostuu siellä hyvin voimakkaasti. Ja jos me nyt ajatellaan, niin eikö se kuitenkin niin kuin edelleen ihminen tekee kaupat niin kuin ihmisen kanssa? Että ehdottomasti. Tämä on mun mielestä people business, että ei koneet pysty tekemään niin kuin näitä kauppoja, vaikka niin kovasti toisaalta väitetään, mutta että mitä enemmän niin kuin me mennään palvelubisnekseen, monimutkaisempiin laitekokonaisuuksiin, jotka sisältää sekä koneita, laitteet että palvelua, niin kyllä se on niin kuin ihminen myy ihmiselle ja ihmiset on kuitenkin ostajina siellä toisella puolella, jotka tekee päätöksiä ja varsinkin niin kuin mitä isommista kokonaisuuksista on kysymys, niin siellä on aina niin kuin erinäköisiä nyansseja, että koneet niin kuin harvoin pystyy sen tyyppisiä niin kuin ratkaisuja niin kuin tuottamaan. Että kyllä tämä on niin kuin ihmisten välistä kauppaa edelleenkin, onneksi. No miten sä näkisit sitten, onko tämä niinku myynnin johtaminen jotenkin muuttunut nyt sitten samassa myllerryksessä? Se on hyvä kysymys. On. Ja aika paljonkin. Ja tietysti vaaditaan niinku entistä enemmän niinku perusjohtamista edelleenkin ja myynnin ymmärtämistä. Ja nyt sitten varsinkin tässä muuttuneessa tilanteessa, niin myynnin, tai oikeastaan sanotaan, että se lähtee yritysjohdosta. Mm. Meidän pitää ymmärtää, niin kuin mä aikaisemmin tuossa totesin, sen myynnin ja markkinoinnin yhteistyö ja millä tavalla tämä asia niin kuin hoidetaan yhteistyössä. Mutta sitten, että me osataan myöskin johtaa tätä niin kuin uutta integroitua niin kuin myynti-markkinointioperaatiota oikealla tavalla ja hyödyntää niin kuin ne mahdollisuudeksi, mitä se antaa. Niin se aiheuttaa niin kuin uuden näköisiä tilanteita monessakin yrityksessä. Ja niitä on aika vähän mietitty itse asiassa. No miten sä näet tänä päivänä, jos ei nyt tätä muutosta tehdä, eli jos näin ei toimita, niin mihin se johtaa? Kyllä se on valitettava todeta, että
kyllä se on, niin kuin, jos et sä sitä muutosta lähde viemään eteenpäin, niin, niin kyllä se monelle yritykselle on niin kuin aika tuhoisa tie. Et kilpailijat ajaa oikealta vasemmalta ohi. Ennemmin tai myöhemmin tämä sama niin kuin trendi tulee niin kuin vääjäämättä eteen ja jokaisessa bisneksessä oikeastaan. Et mun on vaikea nähdä semmoista bisneksestä, mihin tämä ei niin kuin, mitä tämä ei koskisi. Ja se on mun mielestä, se on niin kuin, jos sä lähden, niin mun mielestä se on silloin, niin kuin, peli on niin kuin aika lailla pelattu niiltä osin. Niin. No mites Pekka, jos nyt joku olisi kiinnostunut tietämään vähän enemmän näistä asioista ja keskustelemaan sinun kanssa aiheesta, niin mistä sinut saa kiinni? Puhelimella, internetin kautta, LinkedInistä, Twitteristä. Nyt kaikki kanavat on käytössä. Joo, Facebookista, ihan joka paikasta, sieltä vaan. Hyvä, asia selvä. Kiitoksia myyntimestari Pekka Sinervo. Kiitos Jussi.